Ai vittu. Ai vittu. Pitikö tässä nyt vittu näin käydä? Vittu, katoin tästä läpi, saatana. Näytti ihan luonnottomalta mökillä tuolla. Onks kellään mitään kylmempää? Ei varmaan. Kaupasta saa kylmää kaleja. Punainen ambulanssi. Yes. Joo, jatka saa special ambulanssi. Yes. Tämä kuva. Katsotaan mitä ne saa. Sorttista syöksymistä harjoita. Joo, hyvä idea. Mitäs pojilla on sanottavaa? Kesä on peruttu. Huomaa sanoa tässä autossa, että tää on paras suni. Tää on kätä. Thank you. Very much.